Esittelin nyt vähän tässä maalaamieni maaliekkoja. Tämän nimi on Kimuranttinen nainen. Se näyttää naisen vähän niin kuin eri näkökulmista. Naiset ollaan vähän kimuranttisia. Noin. Oi, oi, oi. Sitten tämä alkuperäisasukas, katsoin jotain televisiosta varmaan luonto-ohjelmaa, inkoista tai majoista tai atsteekeista. Jotenkin tuli tämä kuvio ja tämä profiili siitä. Eli se on semmoinen, vanhoja maalauksia. Mutta tämä kasvot sumusta, tämä oli varmaan ihan ensimmäisiä, joita minä maalasin. Ja joskus joku vieras sanoi, että hän ei kestä tuon naisen katsetta tai tätä maaliekkoa, ja hän kävi kääntämässä sen näin. Että semmoinen tehokas katse. Siitäpä nyt oli muutama maaliekko. Kiitos kun katsoit.